Ja tässä sitä ollaan haaksi rikkoutuneena saarella. Onko meillä ruokaa? Arvaa. Meille ei jäänyt keksin ruokaan, kun Polle söi kaikki. Ajattele valoisaa puolta. Me laihdumme. Mitä se auttaa? Kuule. Eihän se mitään auta, mutta kaikki kiinnostuu sinusta. Mitä? Eikö pikkuisella ole huumorin tajua? No, vastaa. On. En vain kestä kaltaisesi saiturin kanssa viikkoja kahdestaan autiolla saarella. Vain mangoa ruokanamme. Mitä sitten? Onhan banaanejakin. Heoreekka. Ammutaan Polle, niin saadaan ruokaa.